Millaista Profinderissa on loistava jengi? Ei ole vaikea. Ihmiset. Eikä ne on työkaverit. Työkaverit ja tosiaan etätyötä paljon tekevänä, niin totta kai meidän tuotteita palvelut hyviä ja helppoja myydä. Sellainen vapaus ja luottamus. Tulee sellainen fiilis, että meihin luotetaan työntekijöinä. Kyllä se on tää yleinen fiilis. Siis ei ole näin rentoa työpaikkaa kyllä ainakaan aikaisemmin ollut. Aika pitkälti saa itse päättää mitä tekee, kunhan vaan työt tulee hoidetuksi. Mä oon joka päivä toimistolla. Niin usein kuin mahdollista. 4 päivää viikossa. 2-3 päivää viikossa. 2 päivänä viikossa. Etätyösankari ehkä kertaalleen viikossa toimistolla. Eloveenan pehmeät kaurapatukat, ne korvapuustin makuiset. Karkki. Mä sanon maissikakut. Omat eväät tietysti. Liemen Shanghai-takot. Strategialeiri. Strategialeiri. Se on spektaakkeli, se on ilmiömäinen tapahtuma. Raapujuhlat, ne kuulostaa niin lupaavalta. Aion valmistautua niihin muutama päivä etukäteen. Tämän vuoden kick-off Gaaledin, se oli erittäin hyvin järjestetty kokonaisuus. Siitä jäi hyvä fiilis, että millä tavalla tämä vuosi podcastiin käyntiin. Sanoisin, että afterit ja strategiapäivät. Se oli kyllä yllättävä. Traumaattinen. No sitäkin. Kaikkea ei voi ihan välttämättä kertoa. Kattava työterveyshuolto. Lounasetu, Hartwallin juomakaappi. Oluthana, mikä ehkä näkyy. Puhelinetu luonnollisesti, työvälineet, jotka on hyvät. Laajennettu vakuutus. Aivan. Jääkiekkoa pelaavana unohdin tän ihan kokonaan, että kattaa myös tämmöistä extreme-urheilua. Jukka. Sano Jukka. Jukka, ehdottomasti Jukka. Selkeästi Jukka. Eeti. Hauska. Rento. Se tuli synkassa. Rento, luotettava ja hyvä. Nuorekas, energinen ja aikaansaava. Energisyys, rehellisyys ja huumorin taju. Yhteisöllisyys kertaa 3. Vähän hauska rento, mutta samalla ammattimainen. Kaikesta saa puhua ja kaikesta pitää puhua. Tällainen on mun kokemus. Ihmiset saa olla just sellaisia kuin ne on. Tikkataulu. Tikkaharrastus ei ole sellainen, mitä täällä suositaan. Tikkataulu. Erittäin kielletty teema.